ja vähän sullakin on ohjausongelmia saada se hevonen sinne ihan jalkojen väliin. Niin oli vähän semmoinen myöhään käännetty linja. Mutta kaiken kaikkiaan niin yritettiin löytää enemmän tasaisuutta. Se oli jo melko hyvä tämän alkuradan loppua kohti, se selvästi tulee vahvemmaksi. Ja sit sun täytyy olla rennompi kohti estettä, että sä itse tee niitä ylimääräisiä askeleita. Eli nyt toi 6-7 linja meni pieleen oikeastaan sen takia, että sille 6 tuli niin semmonen kiipeilyhyppy, että sen jälkeen sun laukka ei ollut ihan normaali etenevä laukka. Pisteet vähän epätasaisesta radasta on 7,7. Ja lähtövuoroon Ville Paloheimo, Planetta, valmistautuu Nisonen, Saivovaara ja itse. Joo, se meni jossain.